mittarilukema on tällä uudella mittarilla 78 kilometriä, mutta siitä kyllä löytyy semmoset dokumentit, että voidaan tarkistaa se oikea kilometrimäärä. Renkaat alkaa olla aika heikonlaiset. En mä nyt tästä. Aura on melko uusi, että sitä ei ole paljon käytetty. Tässä pihalla mitä on tarvinnut aurailla. Joku tämmönen turkkilevy on laitettu edellisen omistajan toimistosta lattiaan ja just auki ja silloin kun tää on huollossa käyty, niin nämä tämmösiä erilaisia pultteja muutama